Mä oon alun perin aloittanut purjehtimisen Karjalohjan Puujärvellä. Mutta ehkä oikeastaan silloin mä olin 7-vuotias. Mä sain mun ensimmäisen optimistijollan. Mutta mun isävainaani oli kotoisin Raumalta ja mä olin kyllä nuorempana kuin 7-vuotiaana siellä Rauman petäjäksessä Arvosedän huvilalla niin kesiä viettänyt. Kyllä mä vieläkin muistan niin sen merenrantasaunan tuoksun ja aaltojen kohinan ja Rauman sataman ja veneet siellä. Mä olin 10-vuotias silloin vuonna 1968 ja mä olin 7-vuotiaana saanut ensimmäisen oman optimistijollani ja mä olin fanaattisen innokas purjehtija. Samalla kun faija osti sen optarin, niin se tilas siihen aikaan ilmestyi semmoinen Turussa tehty purje ja moottori niminen, siihen aikaan ainoa suomenkielinen purjehduslehti. Ja mulla on vieläkin ne mapissa ne lehdet, mä osaan ne ulkoa varmaan suurin piirtein sanasta sanaa. Kyllä mä oon silloin lukenut kaikki mitä Knox Johnstonista ja kumppaneista Suomessa kirjoitettiin. Et kyllä se, ja mulla on hyllyssä varmaan 1,5 metriä erilaisia yksinpurjehdustarinoita. Kaikki mitä suurin piirtein on painettu, että kyllä on se vanha haave. 50 vuotta sitten, vuonna 1968 ensimmäisen kerran purjehditun tämän Golden Globe-kilpailu voitti englantilainen Robin Knox Johnston, jonka veneen nimi oli Suhaili. Ja tämän retrokisan sääntöjen ja varustukseen liittyviä sääntöjä se ensimmäinen pykälä kuuluu, että if it wasn't on Suhaili, it's not allowed. Eli periaatteessa samoilla kamoilla kuin mitä silloin. Mutta tosin tämä tarkoitti käytännössä sitä, että kaikki mikä liittyy varsinaiseen purjehtimiseen ja navigointiin, niin oli sitä 60-luvun tekniikkaa, mutta sitten toisaalta kaikki mikä liittyy turvallisuuteen, niin on sitten niin kuin state of the art tavaraa. Se niin kuin tekniikan rajoittaminen sit käytännössä tarkoitti, että kaikki mikä perustuu digitaalitekniikkaan tai satelliittitekniikkaan, ne oli kiellettyä. Eli navigoitiin sekstantilla ja kompassiologin avulla. Ja esimerkiksi musiikkia saa kuunnella vain C-kaseteilta. Mulla on tuolla 50 nauhaa, jotka mun ystäväni Tare Vireen äänitti mulle. Mutta mä oon aika kaikki ruokainen musiikin suhteen. Mulla on klassista ja jatsia ja setärokkia ja muuta kaiken näköistä. Mutta sitten mun piti sanoa siitä turvallisuudesta, että turvallisuuteen liittyen, niin sitten taas kaikki modernit jutut on sallittu. Mulla on varmaan noin 2 EPIR-poijua ja kaiken maailman satelliittihälyttimiä. Ja meillä oli satelliittipuhelinkin mukana, jota niin kun sai käyttää ja piti käyttää ainoastaan kerran viikossa pidettyyn niin yhteyteen järjestäjien kanssa. Mutta muuten ne seurasi sen käyttöä, että siitä pari kaveria diskattiin, kun ne oli soitellut äidille kotiin ilman lupaa. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että jos mä kun purjehdin maailman ympäri sekstanttia käyttäen, niin Ranskasta tänne mä oon tullut mun iPhonein avulla. Ei siellä sen niinku kummallisempaa välinettä nykyään tarvita. Niillä pärjää. On mulla tietysti pitää olla vähän backuppeja, ettei se ole pelkästään sen varassa. Mutta kyllä ne erinomaisesti nykyään toimii. Ja sitten on kaikki ICI-ohjelmat siihen päälle, että mä näen siitä samasta puhelimesta myös lähistöllä olevat laivat ja niiden suunnat. Ja kyllä tämä tekniikka on tehnyt navigoinnista helppoa ja turvallista. No mä olin laittanut sen haaveen, niin kuin unohtanut sen muutamaksi 10 vuodeksi, kun tässä niin kuin sattui tämä elämä, tapahtui tässä välissä. Ja mun kohdalla se vaati sitä, että mä juttelin puhelimessa mun poikani Laurin kanssa, joka oli Ranskassa töissä ja 2 vuotta sitten. Ja Lauri kysyi multa, että mitä sä tykkäät tästä GGR-kisasta. Ja mä olin sen niin kuin noterannut, mutta ei se ollut niin kuin mä sanoin, se oli tosiaan niin kuin vähän unohdettu vanha haave. Mutta sitten mä Laurin innostamana päädyin sinne kisan kotisivuille ja kyllä mä sitten yhtäkkiä niin kuin tajusin ja muistin tämän
moneen muuhunkin tilanteeseen sopivan viisauden, että elämä on sarja ohimeneviä tilaisuuksia. Jos mä nyt lähden, niin sit se jää tekemättä tämän inkarnaation aikana. Sen kilpailun säännöt puettelee 23 eri venetyyppiä, jotka täyttää sen niin kuin kilpailun kriteerit, joka oli se, että vene piti olla 32-36 jalkaa pitkä kölinen suunniteltu ennen vuotta 1988 ja jotain muuta kriteeriä vielä, mutta se oli sitten mä kävin ne 23 venetyyppiä perusteellisesti läpi ja tämä Olin Stevensin piirtämä Gaia 36, joka on tavallaan on itse asiassa Suomessa tehdyn, tai ensimmäisen Suomessa tehdyn Svanin tämmöinen esiaste, niin mä totesin, että tämä on niin kuin turvallisin ja merikelpoisin vene lähteä sinne. Ja sitten löysin yhden ainoan, joka oli myynnissä ja se oli ihan raato kunnossa, että on käytännössä rakennettu kokonaan uusiksi. Ja suomalainen Kamu Strålman venesuunnittelija on tämän jälleenrakennusprojektin suunnitellut. Tämä vene on niin kuin panssarivaunu ja erittäin vahva ja turvallinen. Mutta sitten on se toinen puoli, että Pihlajalinna, joka lähti mulla tähän toiseksi isoksi sponsoriksi mukaan, niin kyllä Pihlajalinna on mut niin kuin aika perusteellisesti tutkinut ennen kisaa ja tavallaan on eliminoitu kaikki terveysriskit ajateltavissa olevat, niin etukäteen varmistettu, että ei ole mitään ongelmia. Ja että kyllä mä olin hyvässä fyysisessä kunnossa lähteessäni ja mulla on erinomaiset hirveä määrä lääkkeitä ja kaikenlaista tavaraa, että mä itse pysyn kunnossa. Ja sitten lopuksi niin kuin turvallisuuteen liittyen niin se tärkein asia, turvallisuuteen liittyen merellä on pitää purjehtia aktiivisesti turvallisesti ja ennakoida kaikki tulevat asiat ja huolehtia koko ajan, että just stay on top of the things, että mopo pysyy niin kuin hallussa koko ajan. Kilpailussa joutuu aina vähän tasapainoilemaan, koska pitää toisaalta purjehtia maksimivauhtia. Mutta erityisesti tämmöisessä kilpailussa pätee se vanha klisee, että in order to win you need to finish. Ja tässä kilpailussa mä sen oikeastaan tajusin vasta merellä ollessani, että tää on vähän niin kuin maatuskanukke, jossa on niin kuin kolme kilpailua sisäkkäin, jossa se päällimmäinen nukke ja ensimmäinen kilpailu on se kisa, että kuka pääsee starttilinjalle. Et silloin kun mä ilmoittauduin vähän runsas vuosi ennen starttia, niin mä olin numero 37 ja maksimiosanottajamäärä oli 30. Et mä olin itse asiassa seitsemäntenä jonossa silloin kun mä maksoin mun ilmoittautumismaksu, mutta 37 oli maksanut sen aika monen tonnin ilmoittautumismaksun. Ja niistä 37 vaan 18 lopulta niin kun sai paketin kasaan niin, että ne oli starttilinjalla. Ja sitten se seuraava maatuskanukke, seuraava kilpailu on se, että kuka pääsee maalilinjalle. Ja 18 startanneesta vaan 5 pääsi, että se kilpailu on niin kuin... Että ensimmäinen kilpailu on projektihallinta ja rahoituksen keräämistä ja näitä maissa olevia haasteita vastaan. Ja toinen kilpailu on merellä olevia haasteita vastaan ja olosuhteita vastaan, että pystyy tekemään sen reissun. Ja sitten vasta kolmas kilpailu on niiden maaliin pääsevien kesken se perinteinen purjehduskilpailu, että kuka purjehtii nopeammin. Kyllä se tulee niin kuin sen valmistautumisen kautta, että se vene on valmiiksi tehty semmoiseksi, että tässä on kaikki tämän rikin mitoitukset ja köydet, vaijerit, purjeet, kaikki tehty siten, että se suunnittelun lähtökohta on se, että tämä vene voi mennä sivusuunnassa teillä eskimokäännöksen masto alaspäin tai että se voi niin sanotusti pitch poolata, että se menee keula edellä aaltoon ja murtuva aalto heittää perän yli, niin että se tekee kuperkeikan pituussuunnassa. Ja tässä on kaikki on laskettu ja suunniteltu ja tehty niin vahvaksi, että
mulla ei koskaan ollut mastovedessä. Mä olin ehkä vähän onnekas näiden kelien suhteen. Tai sitten toisaalta mä oon sitä mieltä, että tämä vene ominaisuuksiltaan on myös semmoinen, että tämä oli niin kuin pieni todennäköisyys, että olisi mennyt ympäri, niin kuin se ei sitten mennytkään. Mutta että mulla on vahva luottamus siihen, että vaikka se olisi mennyt, niin se olisi noussut masto pystyssä ylös sieltä. Et en mä varsinaisesti pelännyt missään vaiheessa, et koska sitten kun oli pahimmat kelit, niin mä tein ajoissa, että mulla oli 2-3 kertaa iso purje kokonaan alhaalla ja puomi sidottuna tähän keskelle tiukasti ja ihan semmoinen optimisti, jolla on purjeen kokoinen superpaksu myrskyfokka tuolla keulassa ja mulla on vahva hyvä saksalainen Windpilotin tuuliperäisin, joka pahoissakin keleissä pysyy kontrollissa lähes aina. Joskus mä joudun vähän jeesaamaan noilla mun jalkapolkimilla tuolla, mutta et silloin kun oli pahimmat kelit, niin mä olin tehnyt kaikki valmistelut valmiiksi ja tuuli oli yltymässä, aallot kasvamassa, tilanne oli hallussa, niin silloin järkevin asia, mitä mä voin tehdä, kun mä oon jo kaiken tehnyt kannella, mitä voi tehdä, niin silloin järkevin seuraava asia on mennä nukkumaan, koska jos sitten tapahtuu jotain hankalaa, niin sitten pitää olla omat akut ladattuna. Ja mulle kävi 2-3 kertaa niin, että semmoinen yltyvä myrsky, jossa mä olin valmistellut tehnyt ja laittanut pään tyynyyn, niin sitten mä heräsinkin siihen, että tuuli oli jo tyyntypässä. Että ei se sen pahempaa ollut. No, tiukin paikka oli aika selkeästi siinä kisan puolessa välissä, että meillä oli tämmöinen pakollinen käynti Tasmaniassa siellä Hobartissa, johon jätettiin filmejä ja jos oli järjestäjät tuli kumiveneellä veneen kylkeen tekemään haastattelu, mutta maihin ei saanut mennä ja kukaan ei saanut tulla veneeseen, että se tavallaan niin kuin täytti tämän non-stop-purjohduksen kriteerit kuitenkin. Mutta sen ennen sitä stoppia mä olin käynyt vedessä, kun mun vauhti oli hidastunut, niin maskin kanssa ja todennut, että mun koko pohja oli täynnä niitä hanhenkaula, näitä, mikä se nyt sit suomeksi onkaan, barnakkeleita, jotka hidasti mun vauhtia merkittävästi. Ja sitten kun mä lähdin sieltä eteenpäin, niin Uuden-Seelannin eteläkärjessä on, tai Uuden-Seelannin eteläsaaren eteläpuolella on Stewart Island-niminen saari ja sen eteläpuolella kiviset riutat, joilla on niinkin viehättävät nimet kuin North Trap ja South Trap. Ja kun mä olin menossa niiden ympäri ja siellä pitäisi olla niin kuin kovat länsituulet koko ajan, niin sitten se suomalaisten radioamatöörien välittämä säätiedotuksen mukaan, niin tuli tieto, että sieltä on tulossa kova myrsky Kaakosta. Ja mä just en ehtinyt, tai mä olin kiertänyt ja olin jo menossa niin kuin koilliseen tämän Stewart Islandin siellä niin kuin itäpuolella. Ja sit se tuuli jatkoi yltymistä ja mulla oli niin kuin suojan puolella, kun englanniksi sanotaan lee shore, niin 20-30 mailin etäisyydellä. Ja nämä barnakkelit mun pohjassa aiheutti sen, että mä en päässyt luovimaan vastatuuleen, että ne hidasti veneen vauhtia niin, että ainoastaan semmoisessa keskituulessa kohtuullisessa aallokossa mä saan jonkinlaisen luovikulman aikaiseksi, mutta kevyessä tuulessa ja sitten taas myrskykeleissä, niin mä en edennyt ollenkaan vastatuuleen, että mä niin kuin väkisin olisin painunut tuulen mukana. Ja silloin mä niin kuin sitä säätiedotusta siinä miettiessäni totesin, että jos mä nyt jatkan eteenpäin, niin mulla on erittäin suuri todennäköisyys, että se myrsky painaa mut sinne Stewart Islandin kivikkoihin, jossa on valmiiksi jo satoja haaksin rikkoutuneita laivoja. Se on lähes semmoinen Cap Hornin tasoinen laivojen hautausmaa. Ja silloin mä joudun tekemään niin kuin päätöksen, että mä käännyin 180 astetta, että niin kauan kun mä pääsin vielä sen South Trapin ohi takaisin sinne, mistä mä olin tullut. Ja sitten mä 2 päivää purjehdin väärään suuntaan kohti Etelämannerta ja tavallaan vielä pidemmälle etelään, missä oli
missä on niin kuin vielä kovemmat tuulet, mutta toisaalta mulla oli vapaata tyhjää tilaa sitten niin kuin takana, niin et, mihin mä olisin voinut ajella. Ja sitten vasta kun tuuli kääntyi, niin sitten taas lähdettiin uudestaan yrittämään. Ja siinä aikana nämä mun kilpakumppanit oli puhtaiden pohjiensa kanssa mun edellä erinomaisessa tuulissa, niin nehän nykäs yli viikon lisää kaulaa tavallaan kilpailumielessä. Se viimeinen maatuskanukke, se kisaaminen, purjehtiminen kilpaa niiden kesken, jotka tulee maaliin, niin se oli mun osalta käytännössä ohi sit siinä vaiheessa. Et se oli sekä turvallisuusmielessä vaarallisin tilanne ja sitten kilpailumielessä niin kuin se lopullinen pettymys, että tämä kisa oli nyt Lehtisen osalta tällä kertaa tässä, että piti vaan huolehtia, että tullaan turvallisesti maihin. Toki mä tietysti, kun mä 50 vuotta purjehtinut kilpaa, niin kyllä mä nyt niin koko ajan kaikista huolimatta koitin pitää niin hyvän vauhdin päällä kuin mahdollista. Semmosta se elämä on. Lintukirjaunot, se oli itse asiassa ehkä se, joka eniten harmitti, koska tavallaan ne, että kun siellä sitä elämää on aika niukasti, mutta sitten toisaalta sit kun sitä on, niin ne linnut esimerkiksi, jotka seuraa mukana ja pyörii siinä ympärillä, niin niistäkin tulee kavereita samoin kuin niistä kaloista, jotka tropiikissa ui veneen ympärillä, niin syntyy suorastaan niin kuin kaverisuhde, kun ne monta päivää mä oon filmannut jotain dorado-kaloja, jotka asuu siellä mun barnakkeli viidakon suojassa ja varjossa, ja sieltä aina dyykkäs sivulle, kun oli joku lentokalaparvi, niin ne teki aina hyökkäyksen tuonne sivulle ja lentokalat pölähti ilmaan ja sitten se tuli taas takaisin tähän veneen alle. Ja mä laitoin GoPro-kamera veteen ja taputin kylkeen, niin semmoinen tämmittäinen dorado, niin se tuli siihen ihan kameran viereen. Ja sama juttu ne linnut, että mulla oli tommonen yhtenä yönä, kun mä olin tekemässä jiippiä ja mä olin tuossa kannella otsalampun kanssa pimeässä, niin mä istuin siihen koilaamaan jotain köyttä, niin mä melkein istuin semmoisen linnun päälle, joka oli tullut kannelle huilaamaan. Se katsoi mua siihen, kun mä otsalampulla käänsin siihen, niin se katsoi suoraan silmiin ja se yritti tulla syliin ja se putosi kannelle tuo mun saappaa päälle. Ja se istui siinä ja tapittiin edelleen niin suoraan silmiin. Mä otin sitten sen linnun tuosta syliin ja paijasin sen selkään. Ja me juteltiin siinä pitkät tovit, mä selitin mitä manööveriä mä oon tekemässä. Ja sitten mä pahoittelin sille, että se on nyt tässä huomi tulee yli ja köydet heiluu, niin sanoin, että sä voit mennä tuohon juustokupuun istumaan. Niin mä venin tuon luukun kiinni ja laitoin sen tuohon luukun alle, niin siitä se tsiigaili varmaan puoli tuntia, kun mä tein sen manööverin loppuun. Mutta mä en tiennyt tarkkaan, mikä lintu se oli, ja mua harmitti, että ei mulla ollut se lintukirja mukana. Mähän olin käytännössä lähes päivittäin radiolla yhteydessä radioamatööreitty mulla ja sitten myös vähän harvemmin, mutta aina silloin tällöin näihin kanssakilpailijoihin, että meillä oli niin kuin päivittäin sovittu kellonaika ja taajuus, millä voidaan olla yhteydessä, mutta että mulla oli niin paljon latausongelmia ja että mulla ei sähkö riittänyt, että mä en tähän niin kuin varsin tämmöiseen lörpettelyseurusteluun mulla ei oikein ollut riittänyt sähköä, että se oli enemmän. Mä säästin sen sähkön näiden suomalaisten radioamatöörien kanssa puhumiseen, koska mä sain että Jari Koski-niminen kaveri tuolla Vaasassa teki mulle ihan superhyvät säätiedotukset päivittäin. Ja se oli mulle ihan kullanarvoinen tieto just tavallaan turvallisuusmielessäkin, että mä pystyin ennakoimaan ne kovat tuulet, kun ne lähestyi. Ja sitten tietysti kilpailutaktiikka mielessä. Myös, mutta niistä se oli aika mainio, että mä olin niistä kavereista. Mulla oli 4 hengen hyvin aktiivinen tiimi siinä, jonka monen Jari Jussila kokosi kasaan. Ja sitten oli Turussa Hannu Holmeen, joka ratkoi kaikki mun tekniikkaongelmat. Ja sitten oli nämä säätiedotukset ja sitten oli Antti Kantola neljäntenä, joka
teki mulle muun muassa tämmöiset suurin piirtein viikoittaiset uutiskatsaukset, että mä pysyin kärryillä, että mä tiesin heti, että Paavo Väyrynen on ryhtymässä presidenttiehdokkaaksi ja kaikki muut tärkeät uutiset. Yksi osa mistä mä erityisesti nautin, niin on se, että elämä tavallaan muuttuu yksinkertaiseksi ja se esimerkiksi sen ekan kilpailu voittaneessa Robin Knox Johnstonin kirjan nimi, joka hän kirjoitti siitä kilpailusta, niin se on nimeltä A World of My Own. Ja se kyllä kuvaa sen tavallaan tilanteen erinomaisen hyvin, että siitä tulee semmoinen oma pieni maailma, jossa asiat on aika helppoja ja selkeitä ja simppeleitä. Ja toki tietysti maissa sitten niin kuin on niin kuin elämässä stressaavampaa, mutta en mä sitä tämmöistä niin konkreettisesti ole kokenut, että se olisi jotenkin. Mutta mulla on ollut vuosikaudet yksi monista nauloista mun päässä, niin se, että kun Suomessa on fantastiset mahdollisuudet ja olosuhteet purjehdukseen ja veneilyyn. Ja kilpapurjehdus on ollut jo moneen otteeseen, kolmen tärkeimmän kesäolympialajin joukossa. Jos mitataan saadulla pisteillä tai joukkueen koolla ja mitaleilla tai olympiakomitean käyttämillä tukirahoilla, niin purjehdus on yleisurheilun jälkeen niin kakkosena ja välillä on tullut enemmän pisteitä ja mitaleita kuin mitä yleisurheilijat on tuonut. Niin kaikkeen tähän liittyen, että kun meillä on pitkä rannikko ja hieno saaristo ja lopun edestä puoli Suomea täynnä järviä, niin se naula mun päässä on se, että se pitäisi saada osaksi koululiikuntaa. Ala-asteelta lähtien niin se mun, mitä mä oon toistellut, niin että se pitäisi olla purjehduksen ja turvallisen veneilyn alkeet osana koululiikuntaa. Ja se pitäisi mun mielestä lähteä liikunnanopettajien koulutuksesta Jyväskylässä. Että sikäli kun olen ymmärtänyt, niin he opettelevat 12 eri urheilulajin perusteiden opettamisen, niin purjehdus pitäisi olla niiden joukossa. Ja sitten Suomessa on yli 300 purjehdus- ja veneilyseuraa, jotka kuuluu lajiliittoon. Ja näin toimii. Esimerkiksi nyt kun mä tulin Ranskasta, niin vaikkapa Brestissä, joka on 140 000 ihmisen kaupunki, niin siellä on valtava purjehduskoulutuskeskus, johon lapset tuodaan koulubussilla jumppatunnilla. Ne aloittaa suppilautojen kanssa ja meloo ja sitten jollain Optimisti Jollilla ja muilla pikkuvenillä opettelee purjehduksen alkeita. Se on kansan laji siellä ja mä en näe mitään syytä, miksei se olisi sitä myös Suomessa. Välineet on halvempia ja suomalaiset on vauraampia ja ilmasto lämpenee ja varusteet paranee, on erilaiset Gore-Texit ja neopreenit ja muut. Niin kuin sesonki on Suomessa haluttaessa vaikka kuinka pitkä. Ensin on ne asiat, jotka on pitänyt tehdä jo maissa, että se vene on turvallisessa kunnossa ja vahva ja muuta, ettei sitä tarvitse ruveta korjailemaan siellä vesillä. Jos on menossa semmoiseen paikkaan, missä on mahdollista joutua pahaan keliin ja eikä pääse saman tien rantaa suojaan, niin silloin pitää ennen kuin irrottaa köydet, niin katsoa, että se vene on joka suhteessa kunnossa. Ja se on niin pitkä lista, että en mä rupea sitä tässä luettelemaan. Mutta sitten kun ollaan merellä, niin yksi erittäin tärkeä perussääntö on se, että there has to be place for everything in its place. Et vene pitää olla koko ajan järjestyksessä ja tavarat paikoillaan ja sitten niin kuin myrskyä ja pahaa keliä ajatellen, niin ne pitää olla sillä lailla vielä paikoillaan, että ne pysyy paikoillaan, vaikka se vene menee nurin tai kyljelleen. Eihän Itämerellä, se veneet menee nurin
painokölyveneet ainoastaan aaltojen vaikutuksesta. Tuulihan ei niitä heitä nurin ja Itämerellä ei ole semmoisia aaltoja, että täällä veneet nyt niin kuin mukkelehtisi ylös alasin. Mutta kamat pitää pysyä paikoillaan silloin niin kuin ne kanssa löytyy, kun niitä tarvitaan. Ja sitten se kannella oleminen, niin siinä on vanha purjelaiva sääntö, että one hand for yourself, one hand for the ship and one hand for yourself. Eli tavallaan se aktiivinen turvallisuus koko ajan. Tämä yksin purjehdus tai kaksin purjehtiminen, jota tuolla maailmalla kutsutaan short-handed sailingiksi, niin ei ole Suomessa ollut kovin yleistä ja suosittua, mutta mä kannustan kovasti, että maailmalla on useita kaikenlaisia kivoja kisoja. Parhaillaan esimerkiksi on käynnissä tämmöinen ATSAP-kilpailu Englannista Azoreille ja takaisin, joko yhden tai kahden hengen miehistöllä, ja se on semmoinen kohtuu etäisyys, viikko sinne ja toinen takaisin, ja suht iseissä olosuhteissa kyllä siellä viskaajalla voi päästä kunnon myrskyynkin, mutta se on esimerkiksi hyvä tapa aloittaa. Ja verrattuna täydellä miehistöllä purjehdittuihin avomerikisoihin, niin Suomessa on satoja erittäin merikelpoisia hyviä matkapurjeveneitä, joiden layoutti tai joita purjehditaan yleensä niin kuin avioparin toimesta. Ja sit se on vähän hölmöä, että kun purjehditaan täydellä miehistöllä avomerikisoja, niin sitten on 5-10 vinssigorillaa veneessä, niin silloin ne veneet suunnitellaan, niiden layoutti suunnitellaan sitä silmällä pitää, että on kauhean määrä henkilökuntaa. Ja sitten semmoinen vene ei toimikaan matkaveneenä enää hyvin. Ja sitten toisaalta taas hyvin toimiva matkavene on tarkoitettu semmoiseksi, että yksi tai kaksi ihmistä pystyy sen klaaraamaan. Ja sitten osallistuminen tämmöisiin vajalla miehistöllä purjehdittuihin kilpailuihin, niin tavallaan kehittää niitä veneitä, että niistä tulee parempia matkaveneitä. Ja jos Suomessa järjestettäisiin enemmän, no tätä suomalaisissa avomerikisoissa mä olisin iloinen, että siellä olisi aina jossain Espoon suursaari ja muissa vastaavissa kilpailuissa, että siellä olisi oma kategoria yksin ja kaksin purjehdittaville veneille. Ja tietysti se yksin purjehdus on näillä vesillä sikäli hankala, että on laivaliikennettä niin paljon, että se, jos se kestää pidempään kuin vuorokauden, niin sitten se rupeaa olemaan vähän turha riskaabeli, että tuolla maailman isoilla merillä on niin sen verran harvakseltaan laivoja, että sitä uskaltaa nukkua jonkun tutkan hälyttimen ja aishälyttimen turvin. Mutta täällä ne hälyttimet piippaa koko ajan, niin ei sitten tule mitään sit nukkumisesta. Mutta kahden hengen miehistöllä purjehtiminen on erittäin hyvä tapa tavalla harjoitella tämmöistä puuhaa ja tekee veneistä merikelpoisempia ja purjehtijoista taitavampia. Haistakaatte huilu koko torvisoittokunta. Esikunta ensin ja sitten kaikki muut, kun juna minut jätti ja heila minut petti ja käsiäni palelee ja se oli mun faijavainaa nyt yksi teekkarilla ollut, että meille opetettiin ja pikkulapsille. Kulmastaan